Lapin hulluus oli tarttunut. Vuoden ajatkin oli saatu pohjoisessa jo niin sekaisin, että talvi yllätti keskellä kesää. Tutustuminen Ivalossa sijaitsevan Testworldin lumiseen testihalliin kyllä mykisti. Kesärenkailla liukastelun lopettamiseksi määräsin Alenille Subaru VRX STI:tä kuivalla maantiellä välillä Ivalo-Saariselkä. Valomerkki. Lääke, joka varmasti tehoaisi. Kaikki autoniilot muistavat voimakkaan Subarun rallipoluilta. Samankaltaista suorituskykyä tarjoaa nyt neljännen sukupolven VRX STI. 2,5 litran nelisylinterinen bokserimoottori tuottaa 300 hevosvoiman huipputehot sekä 407 newtonin maksimiväännön. No mutta mitäpä sitten seuraavaksi, Alenin poika? No nyt kokeillaan Subarun hiekkaominaisuudet. Subarun hiekkaominaisuudet? Moni poika haluaa sitä vierelle. Tämä on minun etuoikeuteni. Mä muistan sun viimeisen Subaru-ajon, niin... Niin, ne Markun Subaru-vuodet. Alenhan ajoi Legasilla 1990-luvun alussa ja aktiiviura päättyi Subaru Impresan kohtalokkaaseen rysäykseen Jyväskylässä 1993. Subaru oli mieletön kokemus siinä vaiheessa. Joo, ura oli vähän niin kuin, sanotaan, ei ollut niin ahne ja tämmöinen voittaa kilpailu. Että Ja sitten kun tulee paljon teknikalia, että sulle ei niin kuin hiihto suju, ei suksi luista. Niin oli se vaikeeta ja se oli kuppaakin suunta ja sitten mä lähdin menee, mutta sitten mä palasin niille ja ajoin joitakin ralleja taas ja semmoista, että lähdettiin niinku kavereina ja taas palattiin ja noin poispäin, että mulla on ollut Subaruun aina hyvä suhde. Eikö se ralliurakin loppunut virallisesti siihen Impressaan? No sanotaan joo, se meni Kallioon. Kauhistukseen. Eikö se ollut kuulemma ihan kunnon mälli? No, sitä voi kysyä Kivimäeltä. Tultiin tää oli mun virhe, että mä ajoin vaan ylikovaa, ettei siinä mitään nyt. Peturi. Vuosikymmeniä myöhemmin Subaru on luonut Imprezan urheilullisesta mallistostaan VRX STI. VRX pohjautuu pitkälti edeltäjäänsä tähän meillekin tuttuun STI Racing-malliin. Uudistunut VRX on edeltäjänsä nähden nyt entistä parempi. Muotoilun lisäksi japanilaisvalmistaja on keskittynyt parantamaan ennen kaikkea auton ohjausta ja alustaa. Turbo on niin kuin ottaa herkemmin alhaalta. Tässä on tullut enemmän vääntöä mun mielestä nämä moottoriin. Tämä on Subarun laatikko, niin jämpti tuntunen, mutta ei mikään maailman nopein. Tämä on semmoinen vähän pappamalli laatikko. Ja tässä ollaan vähän nuoria. Oho. Kyllähän kaikesta huomaa, mihin tarkoitukseen Subaru on tehty. Kilpa-automaisuutta tuo konepelin ilmanottoaukko ja pitovoimaa tehostava tyylikäs takaspoileri. Kojetaulun ahtopainemittari on myös oma erikoisuutensa. Ja oliko mestarilla vielä jotain ekstraa? Huomaatko muuten yhden asian tässä VRX, tai yleensä Subarussa, myös Legacy, kun mä aloitin 90, niin tuulilasi kuin iso se on. Eikö tämmöisiä tuulilasia on harvassa autossa enää? Et me ollaan vähän niin kuin täällä veden neidot tuolta, kun jengi tulee edestä. Ja otetaan loppuun kevyt tutustuminen ajoasetuksiin. Kolmen ajoasetuksen paketista valitsemme mutkikkaa vauhdikkaalle asfaltitielle Sport Sharpin, joka vapauttaa kaikki herkut turboahdetusta bokserista. Näetkö, kuinka tämä menee tää? Heti kun antaa hanaa, niin vähän tuoksahtaa poika. No niin on. Oikea puoli ja auto.
alusta se sopii tälle tämmöiselle asfaltille. Pysyy tiessä hienosti, hei. Mutta onhan tässä myös kultaiset kädet, jotka auttaa tähänkin hommaan. Tämä on nuoren miehen unelmia, tämä auto. Markku Alén ja Subaru. Tuttu yhdistelmä jo yli 80 vuoden takaa. Mitä sanoit, toimittaja antaa ehkä noin 8,5? Subaruhan on kehittynyt koko ajan. Et mun Subaruhan on kaukana sitten, mutta koko ajan Subaru paranee. Ja jos tämmöinen niin kuin ikäluokka, mihin tämmöinen auto kuuluu, niin tämä on semmoinen 25-40. Sen takia mä vähän niin kuin löysin tästä vähän omia piirteitäni tästä. Kiva leikkikalu. Ymmärrän.